Terve ja heipä hei! Täällä jälleen kerran. Ja nyt vihdoinkin tää kauan odotettu Mario World alkaa. Tosin tällä kertaa mä jätän ikävä kyllä yksin. Welcome, this is Dinosaur Land. In this strange land we find that Princess Tosu is missing again. Look like Bowser is at it again. Sama vanha tarina. Bowseri vauhissa. Ja nyt taas vähän aikaa ei oo kuullut miltä mitään. Se on vähän ollut taas sitä laiskuutta ja sit on ollut sitä ja on ollut kaiken maailman selityksiä. No muut oli silloin se yksi ja nyt sitten kun on näitä kotihommia. Nyt just hetki sit tuli itse pihalta tekemässä lumitöitä. Pari niitä Pokemon-pätkiä niin pitäis, no ne on laittamatta nettiin. Ne varmaan tulee saman päivän tän kanssa. Ja sitten meillä on tullut tämmönen pikku karvakamu tänne kotiin kanssa, haettiin tosiaan uutta vuotta. Uusi koiran pentu. Mut ei siitä mitään, niin mä nyt teen vähän pitemmän session taas jossain kahden videon verran. Pitää nyt vähän totutella näihin ohjauksiin. No, mitäs tässä sanot? Hello, sorry I'm not home, but I have gone to rescue my friends who were captured by Bowser Yoshi. Miks tossa on nyt pitkät noin ykkön välilöinnit? Alright. Elikkä se on Yoshin talo, se on lähtenyt jonnekin. Siitä on kuule aikaa, kun mä oon viimeks pelannut tätä. Osaankohan mä vielä pelata tätä? Nyt tää kyllä taas vähän nykiä pahasta. Nyt en kyllä osaa sit sanoa yhtään, minkä pituisia videot näistä tulee. Et voi olla, että kun tää on koko ruudun, kun tää ei muuten suosta tää Frapsi nauhoittaa tätä, niin voi olla, että jos mä innostun liikaa, niin voi olla, että saattaa olla, että tässä tulee joku semmonen wow! Jos tulee puoli tuntiakin pitkä, niin saatan tehdä kolme semmosen 10 minuutin pituisen pätkää! Ani tästä teki tolle. En oo yhtään hukassa onneksi tässä. Oho, ei mun tolleen pitänyt tehdä. Miten? Kyllä mä niinku suurin piirtein muistan, että perkeleen peli, miten tätä pelataan, tai siis kaikki nuo jännät temput sun muut, mutta taidot saattaa olla vaan ruostaa. No, osuas. Vittu, mitä säätämistä. 19, eli niin tos kun aina tuli 100 täyteen, niin pääs semmosen bonusjutskaan, missä oli mahdollista saada lisälaifeja. Paljon siinä oli maksimaa? 8 ainakin. Tälleen äkkiseltä ei laskettu. Joo, niin kuten näette, niin tuolla oli semmonen pien alue ensimmäistä maailmaa. Tähän on tämmönen helvetilaa ja tässä tää alue, missä me nyt on, niin pystyy selaamaan tätä perkele karttaa. Täällä on vaikka mitään. Hemmetin laaja paikka. Ei siinä muuta. Tässä on tämmösiä placeja, kun just tääkin, tää Yellow Switch Palace. Täällä on tämmönen vähän niinku bonusjuttu, niin tässä niinku uupuis joita jää, niin no, ei anneta sä häiritä. Kuten niin, näissä on niin Switch-palas, niin lopussa tämmönen jutska. Sen kun painaa, niin se muutti semmoset niinku, missä oli keltaiset katkoviivat, tommoset palikoiksi. Sitten pystyy tallentamaan. Ja oliko se niin, että tommos keltaisessa, niin se palikan sisältä löytyy aina sieni. Tässä kentässä oli aina tää niksi alus. Joo, sieltä tulee aina sieni. Voimme sen ottaa, vaikka ei sitten mitään iloa. No. No! Nyt lopetat, no niin. Hooray! Thank you for rescuing me. My name is Yoshi. On my way to rescue my friends. Bowser trapped me in that egg. Selvä. Tästä sanot. En mie jaksa lukee noita. Hmm.
Wow! Joo joo, tossa onkin. Sit jos mä oikein, niin, kun on Josi mukaan, niin... Niin, jos löytää toisen munnan, niin sit saa life. Tässä alkupäässä muistaakseni saa aika helposti näitä lifeja, kun toi huomaatte, että mulla on jo 11. 6 lifeja kerään tässä välissä. Etkö ne? No, tässähän vois käyttää noita... Mitä noja? No, palikat tommoset, niin... Mut kun niin mulla on yleensä sihti niin surkee, kuten huomaa. Okei. Okay. Voi käyttää noita, mut... Kun on Josi, niin voi hypätä sen selästä tolleen. Niin onpahan sitten loputtomasti niitä yrityksiä. Ja niin, kuten varmaan osa sittenkin arvata, mitä korkeammalta tuo perkeleen tanko tossa jutussa on, niin... Ja kun osuu siihen, niin... Sitä enemmän noita bonusjuttuja, tai tuota juttu... Mikä tuo nyt on, tuo bonushärveli, niin saa noita... Et pääsee sit sinne... siihen bonuspeliin, mikä sitten on aina, kun tulee se 100 täyteen. Sitä mä en nyt muista, mikä se on se maksimi. Oliko se kuitenkin ihan sieltä huipusta pystyy saamaan sen... Oi voi voi, no niin, sinne meni. Pystyy saamaan peräti yhden lifein. Voin muistaa väärin. Mitä nyt jotenkin nykii? Voi olla, että se johtuu siitä, kun mä nauhoitan, mutta sitten itse siinä videossa tää ei välttämättä nyi. Tää on vähän... mielenkiintoinen tää systeemi kyllä sinänsä. Mä en muista... Voi olla, että siinä Pokemon Crystal setissä, siinä random setissä, mitä mä vein tossa, niin... Tää, mitkä mä oon nauhoittanut, mutta ne tulee varmaan saman päivän kuin nää, niin niissä mä taisin haastaakin, että mä oon... Työmä on siirtynyt 2 vuoroon, että iltavuoroviikkoisin, joka toinen viikko niin on sitten oikeastaan vaan mahdollista, että iltavuoroviikkoisin, niin nauhoittamista ei tule mitään. Kun ensinnäkin tulee nukuttua pitempään, ja sitten niin pitää kerätä käydä kaupassa ja kaikkea tämmöistä vitu juttuja. Niin sitten ei enää ei nauhoittaa, kun sitten pitäisi töihin mennä ja syö ja kaikkea tällaista. No voi jumalauta. Kun se on vähän kuin se, mun tuo dartsaamisenkin harjoittelu jää vähän aina just tolleen, kun niin aiemmin on pystynyt niin ennen töihin lähteä harjoittelemaan, mutta nyt se on vähän jäänyt. Sieni on tossa keskellä, elikkä niin sieniä pitäis kerätä, niin saa sit tietyn verran. Tuossa nyt on hetkinen 1, 2, 3, 4, 5. Eiku, emme osaa laskea. No niin, pahoittelu äskeinen. Oli vähän... Vähän unohtunut, pari unohtunutta asiaa. Niin. Pätkässä se pois ja jatketaan. Tässä on ensimmäinen linna. Tässäkin on hyvä niksi. Mä en tiedä, aika moni saattaa tietää tän. Ketkä on, jotka on todellakin tuttuja tän pelin kanssa. Mä en muista... Ei se vissiin tuot käänty. Ei, joo. Temppuja löytyy moneen sorttiin. Tässä kyseisessä pelissä. Ihan kun alkaa sulla vähän jutut vähissä tai jotain. Taas vähän hiljaista kommenttiraitaa. Ei, ennen kuin meinaa silleen.
pitäisi nyt jotain tarinoitakin vissiin. Kun ei ole nyt mitään semmoista hauskaa tarinaa nyt lähiaikoina tapahtunut, mitä voisi kertoilla. Vaikka kyllä nyt saattais juolahtaa mieleen, mutta... Tai siis saattais niitä olla, mutta ei juolahan mieleen. Perkele, kun osaa puhuakaan enää. Tosiaan, tässä pystyy huoraamaan itselleen vähän lisää lifeja just tällä tempulla. Kuten huomatte, mulla on jo 27. Se on melko pitkälle vissiin pystyn jo vetämään yhdellä setillä, kun... Tuntuu, että tässä ei ole vielä kovin pitkään mennyt ottaa huomioon sitten, niin... Pätkässä tuo aiempi sähläiminen pois, niin... Niin. Sit pitäisi olla kaikki kunnossa. Tässä on ensimmäinen näistä... Mikä hitto tän nimi oli? No se Bowserin pentu kuitenkin. Se oli siinä. Ensimmäinen linna. Sitä me en tiedä, miksi Muna sanoo thank you. Muna kiittää. Mario has defeated the mentet. Joo. Donitsi maa. Matkataan Donitsi maa. Tässä melkein tulee nälkä. Ja aina kun linnan tai tommosen menee, niin pystyy niin tallentamaan. Ja sit tuolta kaverit saa sulan, millä pystyy lähteä vähän lentelemään. Sit pystyy... Oi vitsi. Taidot vissi vähän ruotsas, kun... Onnistui nyt oikein tossakaan näköjään. Miks tää nyt ei... Oikein tottele. Tää on joko tää ohjaa vähän semmonen, tai sit mä oikeesti vaan en oo enää niin... taitava tässä. Molemmat on yhtä todennäköisiä. Tai no se taitojuttu on varmaan se todennäköisiä. 30 vaan! Kyllä tosta ois pitänyt nyt se 40 ainakin olla. Yksi asia unohtu mainita. Kentät, missä on tommonen punainen tuo pallero. Vilkkuu tommosen punaisen. Tarkoittaa, että siinä on kaksi eri niinku tapaa mennä kenttä läpi. Tai kaksi eri reittiä, mihin voi mennä tosta. Kuten tässäkin. Tässä mä oikeastaan näytän sen toisen reitin. Niin mä en oo oikeastaan suunnitellut mennä, että mä vetän tän täydellisesti. Eteni kaikki kentät. Voi olla, että saatan, mut se nyt vähän riippuu. Mut se on ihan saatana varma, että noita kaikkia noita vitu dinosauruskolikot vai mitä ne on. Niitä mie kerää. En kyllä tiedä, minkä takia mä nyt yhtäkkiä oon ruvennut keräämään noita kolikoita ihan hitoksi. Yleensä mä oon jättänyt ne rauhaan. Hetkon, oliks se tässä? Ei. Tää ei jossa... Apua! Tulee se vastaan, mut... Sit se on oltava tämä. Jep. Oh my god! Säikähin tota jätkää oikeesti. Oho.
Niin, joissa kentissä on sitten tommonen avainjuttu, niin siinä pääsee semmonen toiseen pleissiin. En edes jaksa ruveta leikkiä tuon, mutta se on se luvaton kilpitemppu, millä olisi voinut saada extra life, mutta mä luulen, että ne no riittää. Musta tuntuu, että mä en edes, että nuo teiskerkä kuluu nuo kaikki, että siinä käy silleen, että ne... Ja sitten kun nauhoitus sessio on ohi, niin aloitan taas viidessä, että mä en aikaa tässä save state, että ne... Mä menen ihan vaan noiden tallennuksen mukaan. Tai noiden tallentamispisteiden mukaan. No joku ihme hinku sulle nyt yhtäkkiä näköjään tuli noin kolikoten kerran. No niin just. Toi ei se mitään oha mun nyt. Ton verran kohta me ei saa hyvällä filissä. Se on uusi vuosi ja vanhat kujet, vai miten se sanonta menee? Wow! Mä niin vihaan näitä autoscrollkeja. Ai nyt siinä oli vaan yksi fucking kolikko. Jos mä oikein muistan, niin tommos vihreät... Silloin kun tuo vihreä tommonen nappula, kun niistä... palikossa saa sulaa. Sitten lopuista ei muistaakseni tullut enää mitään. Semmonen se olisi siis, olisi ollut se punainen semmonen napiikka, niin olisi saanut vaikka... Mikä tuo? Tullipukka. Se syy, miksi mä menin tonne, niin tätä kautta pääsee nopeammin tän kentän läpi. Ja tää on vähän turvallisempi. Siellä oli muistaakseni vähän vittumaina se loppuosio. Tai ainakin silloin, kun me olin pienpoika, niin silloin se oli... ärsyttävä. 24. 57. Jostain syystä meikälän yleensä saattaa laskettua nääneet. Toivottavasti ei haittaa. Aina näissä kummitustaloissakin muistaakseni taas olla kaksi. Mä oliko peräti yhdessä ei ollut. En mä muista, jos tää nyt onnistuu, niin... Tää on itse asiassa ihan näppärä place, jos tänne pääsee. Jos en nyt ihan väärin muista. Ei näitten takia, mutta... tänne... minne täs pääsee? Tämmönen kuin tosi salainen paikka. Täällä niinku löytyy just tällaiset saa josin ja kaikki tommoset. Ja siitä pystyt tallentamaan vielä. Nyt en kyllä uskalla sanoa. Pitäisikö mun vielä mennä tuo tästä tuo reitti ja sitten nyt lallentaa ja päättää siihen. Mä en yhtä tiedä, miten kauan tässä on mennä. Ai hitto, kun mulla on tää viitta, että painko se lähde lentoa tänne. Sen takia mä nyt menen tälleen vähän ihmeellisesti, ei tarvi ihmetellä, miksi mä tulee pyörivästi. Hetkone. No tuo itseasiassa nopeutti vähän tätä asiaa. No tää bonusjuttu tulee ihan turha, koska mä en kuitenkaan, kun mä en lopetanut tähän, niin... Ja ne lifeit menee ihan hukkaan. Kukkasia, pienoisia. Mitä vittua? Nyt ne muuttu sieniksi yhtäkkiä. Joo. Yks. Noin, siinä oli piensetti Super Mario Worldia. En tiedä, tuliko tossa video vai kahden verran.
vähän leikkelyä tossa joutuu ottamaan, mut toivon mukaan mahdollisimman pian jatketaan lisää. Joten pysykää terveinä ja näin poispäin, tsappa kiittää ja se on moro.